Toinen koko kasvisruokavalioon kuuluva ruokaryhmä, missä on runsaasti proteiinia, sitä terveellistä kasviproteiinia, on täysjyväviljat. Eli täysjyväviljoissa on enemmän kuitua ja niitä hyödyllisiä fytokemikaaleja ja vitamiineja, hivenaineita ja mineraaleja verrattuna sitten tällaiseen valkoiseen prosessoituun viljaan. Täysjyväviljoja kannattaa käyttää, ne pienentää sydänsairauksien, aivohalvauksen, diabeteksen ja monien syöpien, kuten mahalaukun, haiman ja paksusuolen syövän riskiä. Ja sitten lisäksi lievittää sitä tyypin 2 tulehdusta. Luomua kannattaa suosia sen takia, että tämä torjunta-aine glyfosaatti niin todennäköisesti on haitallinen suoliston hyville mikrobeille. Tuoteselosteiden tarkkailu todellakin kannattaa. En ollut tullut ajatelleeksi, että kaurahiutaleissa on enemmän proteiinia 100 grammaa kohden kuin esimerkiksi kananmunassa. Ja lisäksi kauran proteiini on tietenkin sitä kasviproteiinia, mikä ei rasita maksaa eikä munuaisia. Ja toinen yllätys, että kaurahiutaleissa on sokeria vain alle puolet mitä raejuustossa. Eli raejuustossa, missä on 2% rasvaa, niin on sokeria 2,5 grammaa ja kaurahiutaleissa vain 1,1 grammaa. Ja kuituahan ei olekaan missään eläinperäisissä tuotteissa ollenkaan. Kaurahiutaleissa sitä on 11 grammaa 100 grammassa. Myös esikypsytetty maissi tai säilykemaissi on täysjyväviljaa, samoin maissin jyvät. Jos niitä valmistaa 100 grammaa, niin tulee yli 3 litraa popcornia, jonka ravintosisältö on yllättävän hyvä. Terveellisin tapa valmistaa popcorneja on kuumailmakypsentää ne. Tuommoinen laite maksaa suurin piirtein 30 € ja on kätevä. Itse en ole kauheasti suolan perään, että tavallaan se terveyshyöty kyllä menetetään, jos sitten lotraa sen suolan kanssa, mutta maustamiseen voi käyttää vaikka ravintohiivahiutaleita. Lääkäri Michael Gregerin zombi-popcornimaustamisohje löytyy sitten YouTubesta. Monenmoiset puurot, pastat, makaronit, mysli kuuluu koko kasvisruokavalioon. Koska kovissa lämpötiloissa paahtaminen aiheuttaa AGE eli Advanced Glycation Products, tällaisten proteiinisokeroitumistuotteiden kertymistä ravintoon ja sitä kautta myös elimistöön, niin edelleen näissä viljavalmisteissakin suositaan sitten mahdollisimman vähän prosessoituja. Aika monet karsii viljoja rankallakin kädellä ruokavaliostaan sen takia, että arvelee olevansa gluteenille yliherkkiä. Ja vielä reilut 10 vuotta sitten tiedän, että lääkärikunnassa tämmöistä pidettiin jopa huuhaana, mutta nyt on todennettu, että kyseessä on aivan todellinen vaiva pienellä porukalla ihmisiä. Gluteeniherkkyydelle on alttiita ne ihmiset, joiden DPP4-entsyymi ei toimi riittävän aktiivisesti hajottaakseen gluteenin täydellisesti. Ja silloin kun se hajoaminen jää vajavaiseksi, niin silloin elimistö tuottaa sitten tätä gluteomorfiinia, joka aivan kuten maitoperäinen kasomorfiini, niin tuntuu hyvältä päässä, koska nämä sanotaan eksomorfiineiksi, niin ne läpäisee veriaivoesteen. Ja pinaatista ja soijastakin näitä kehittyy, mutta niillä on todettu pelkästään positiivisia vaikutuksia toisin kuin sitten vehnägluteenilla ja maitoperäisellä kasomorfiinilla. Tähän liittyy muun muassa insuliinitason liiallista nousua ja tuossa ruokalkon lääkkeesi 2. osassa, niin siinä selitin, minkä takia tämä kohonnut insuliinitaso on aika turmiollinen tilanne. Eli ne meistä, jotka saa erityistä
hyvää mieltä valkoisesta viljasta, niin tavallaan ollaan sitten erityisen herkkiä näille haitoille, että ei ole reilua. Moving Medicine Forward-kurssin vetäjä, anestesiologi ja elämäntapalääketieteen pioneerilääkäri Michael Clapper sanoi viisaasti, että meidän elimistö ei ole mikään sellainen ilkimys, joka keksii sairastua milloin, mihinkin ja mitenkin, vaan kaikkeen on aina jokin looginen selitys. Joten sitä lähdin sitten etsimään ja upposin taas vaihteeksi tuonne tietokanta PubMedin Uumeniin ja sieltähän sitten syitä alkoi löytyä. Tätä DPP4-entsyymiä on käytännössä ympäri kehoa, koska se sijaitsee muun muassa siinä verisuonten sisäseinämän solusuojahunnussa. Ja tietenkin kun verenkiertoa on ympäriinsä, niin on myös tätä entsyymiä. Sitten tietyissä kudoksissa DPP4 on enemmän kuin toisissa, esimerkiksi munuaisissa ja sydämessä ja raskaana olevien naisten istukassa. DPP4-entsyymillä on monenlaisia tehtäviä. Se esimerkiksi lisää verenkiertoa lihaksissa liikunnan aikana. Sitten se hajottaa tällaista immunipuolustuksessa tarvittavaa oikein ärhäkkää tulehduksen välittäjäainetta kuin substanssi P:tä. Tämä substanssi P aiheuttaa kipua, se ärsyttää kudoksissa ja nostaa suurempina pitoisuuksina sitten kuumeen. Ja se on ase taudin aiheuttajia, erityisesti loisia vastaan. Silloin, jos elimistön säätelymekanismit menee sekaisin syystä tai toisesta, esimerkiksi tämä on turhaan aliaktiivinen tämä DPP4 ja tuottaa sitä sytokiini eli tulehdusvälittäjäaineen myrskyä syyttä suotta, niin kääntöpuolena tosiaan on sitten alttius autoimmunisairauksille ja jopa vakaville ihoreaktioille. Tuossa kuvassa näkyy angioödeematyyppinen turvotus mun omassa naamassa. Vuosia sitten otettu kuva silloin, kun oli vielä sekasyöjä. Itse liitin sen kovaan stressiin, mutta lienenkö sitten, kun silloin käytin maitotuotteita ihan reippaasti, luomua tietenkin, että olisinko syönyt sitten enemmän juustoa ja myös valkoista viljaa saadakseni alitajuntaisesti sitten stressin lievittämiseen näitä opioidijohdannaisia, ken tietää. Mutta sitten mikä on mielenkiintoinen ihoon liittyvä juttu on, että maito provosoi aknea ja liittyy sen vaikeusasteeseen huomattavassa määrin, mutta se ei johdukaan pelkästään siitä, että maito hyvin voimakkaasti nostaa insuliinin kaltaista kasvutekijää IGF-1, mutta niillä, jotka on tosiaan herkkiä gluteenille ja kasomorfiinille, että heillä nousee tämä substanssi P-pitoisuus, niin se suoraan pahentaa myös aknea. Että löytyy tämmöinen toinenkin mekanismi. No, ne hormonit sitten on kolmas. Ruoka-alkoon lääkkeesi kakkososassa kerroin monipilleristä, joka sisältää 5 eri lääkettä, 3 eri verenpainelääkettä ja yksi näistä verenpainelääkityksistä olisi tällainen angiokonvertaasientsyymin estäjä. Ja miten tämä nyt liittyy tähän täysjyvävilja-aiheeseen, niin tämähän onkin jännä. Meillä jo lääkiksessä opetettiin, että näiden ACE-estäjäryhmän verenpainelääkkeiden harvinainen haittavaikutus on tämä angioödeema, eli tämmöinen kudosturvotus, ja voi tulla vakaviakin ihoreaktioita. Yskähän on varsin yleinen. Ja nyt mä hoksasin, että hyvänen aika. Se liittyy tähän substanssi P tulehduksen välittäjäaineen kertymiseen. Ja sama homma sitten, missä hyödynnetään diabeteksen hoidossa sitä, että tämän DPP4-entsyymin
estolla voidaan lisätä kehon insuliinitasoa, niin sehän ei nyt olekaan sitten kauhean terveellinen tapa, ja kaiken kukkuraksi sekin lisää sitten tämän substanssi B:n pitoisuutta. Ja aika monella on sekä verenpainetauti että diabetes, ja tämä DPP-4-estäjät, ne on näitä gliptiinejä varsin yleisessä käytössä. Niillä ei ole todettu, että elinikä pitenisi. Tarkoitus on vain, että saadaan se verensokeri pysymään lääkkeillä matalampana. Ja huom, kukaan ei saa minun kommenttien takia ominpäin lähteä lääkityksiä purkamaan. Aina ne asiat lääkärin kanssa ihan virallisesti sitten. Keliakia täytyy olla poissuljettu ennen omatoimisia gluteenittomien dieettien kokeiluja. Eli noin reilu 3 kuukautta pitäisi olla gluteenia ruokavaliossa ennen kuin se verinäyte voidaan odottaa, että se on luotettava. Toisin kuin keliakia, niin gluteeniherkkyyttä ei pysty verestä tarkistamaan, eli se ei nosta esimerkiksi transglutamiini- tai gliadinivasta-aineiden pitoisuutta. Hyvä puoli gluteeniherkkyydessä on se, että se liittyy tämän DPP-4-entsyymin ilmentymiseen, eli siihen pystytään vaikuttamaan elintavoilla. Eli elellään niin, että saadaan suojakerrokset kuntoon elämäntapalääketieteen keinoin, niin silloin keho taas alkaa sietää paremmin erilaisia ärsykkeitä. Tähän gluteeniherkkyyteen perehtyminen antoi mulle nyt ymmärryksen, että minkä ihmeen takia sydänlääkäri Montgomery käyttää gluteenitonta kokokasvisruokavaliota klinikassaan ainakin ensimmäiset kuukaudet. Eli tavallaan hän ei halua ottaa sitä riskiä, että kyseessä olisi mukana tämmöinen gluteeniherkkyys, joka sitten tulehdusta tuottavan vaikutuksensa vuoksi hidastaisi verisuonten toipumista. Samoin nyt ymmärrän, minkä takia Kuopion yliopistossa Osmo Hänninen, professori, käytti gluteenitonta elävää ravintoa hoitaessaan reumapotilaita ja myös fibromyalgiaa. Ja erinomaisin tuloksin. Sitten nyt, kun on suolistomikrobistosta saatu enemmän tietoa, niin itse asiassa sen kannalta on hyvä, että mukana on sekä tuoretta raakaa että kypsennettyä kasvipohjaista ruokaa. Gluteenittomia viljoja on sitten amarantti, durra, hirssi, kaniva, kaura, quinoa, maissi, riisi, tattari ja tefheinä. Gluteenimolekyylejä on monenlaisia ja osa niistä on ilmeisen hyödyllisiä, joten kannattaa karsia ruokavaliota vain sen verran, kun siitä on hyötyä. Et silloin kun on keliakia poissuljettu, niin on neuvonut omia potilaita, jotka on arvellut olevansa gluteeniyliherkkiä, että jättää sen vehnän pois. Eli esimerkiksi seitan on sitten semmoinen herkku, josta kannattaa pysyä erossa, mutta säilyttää ainakin jossain määrin sit nämä muut kotimaiset viljat ruokavaliossa, koska täysin gluteeniton ruokavalio jälleen on sellainen tekijä, mikä köyhdyttää sitä tuikitärkeää suolistomikrobistoa. Se suolistomikrobiston laatu on sitä parempi, mitä useampia kasvilajeja ruokavaliossa on. Sama aiheeton hiilihydraattien pelko, jossa on sekoitettu nopeat ja hitaat hiilihydraatit iloisesti keskenään, niin on leimannut paitsi hedelmien käyttöä, myös viljoja. Kuiduttomat tai vähäkuituiset, helposti nielautuvat, prosessoidut sokerinlähteet on niitä tyhjiä kaloreita, ja niitä ei koko kasvisruokavaliossa harrasteta. Kuitu on juuri se tekijä, joka erottaa hyvät ja kehnot hiilihydraattien lähteet. Ja muistetaan taas, että missään eläinperäisessä
ruoassa ei ole lainkaan kuitua ja sen takia liha lihottaa. Kaikki koko kasvisruokavalion ruokaryhmät sisältää enemmän tai vähemmän muitakin makroravintoaineita kuin hiilihydraatteja, mutta ihmisen elimistö polttaa hiilihydraateista saamiaan kaloreita kaikista helpoimmin. Eli energiataso nousee, saadaan tarmoa, ylimääräinen hiilihydraateista saatu energia pakataan näppärästi glykogeeniksi eli varastosokeriksi maksaan ja lihaksiin käyttöä varten. Jos sitten vielä syödään vielä yli tarpeen hiilihydraatteja, niin sitten pukkaa jo hikeä, eli tuotetaan lämpöä. Taustalla meillä koko aika poltetaan varastorasvaa, mutta se, että jos me syödään rasvasta ruokaa, esimerkiksi kun donitsissahan on puolet sokeria ja puolet rasvaa, niin silloin siitä poltetaan energiaksi se sokeri ja rasva imastaan sitten rasvavarastoihin. Ja tietenkään donitsit ei kuulu tähän koko kasvisruokavalioon. Ja merkittävä osa täysjyväviljojen, kuten palkokasvienkin energiasta saadaan hiilihydraattien lisäksi proteiineista. Ja silloin kun me syödään tällaista ruokaa, että saadaan energiaa hiilihydraateista, niin silloin sitä proteiinia voidaan hyödyntää elimistön rakennusaineeksi. Hiilihydraatit palaa puhtaasti. Siitä jäännöksenä jää hiilidioksidia, mikä hengitetään pois, ja sitten puhdasta vettä, joka menee sitten virtsaan. Ja jos katsotaan sitten viljojen kulutuskäyriä ja sokerin kulutuskäyriä, niin niistä ei löydy selitystä tälle lihavuus- ja diabetesepidemialle. Sipsejä ja keksejä runsaasti sisältävällä vegaanisella ruokavaliolla sitten kyllä pystyy lihomaan, jos niikseen tulee, mutta tuppaa vaan tosiaan olemaan, että silloin kun jättää noita kuiduttomia eläinperäisiä lähteitä pois, niin tilalle tulee sitten kuiturikkaampaa ruokaa ihan puolivahingossa. Tämmöinen pläjäys tuli täysjyväviljoista. Seuraavana on vuorossa sitten koko kasvisruokavalioon kuuluvat siemenet ja pähkinät. Ruoka olkoon lääkkeesi.